Moikka ihanat ja tervetuloa mun kesän aamurutiinin pariin. Tosiaan mä aloitan mun aamun tekemällä mulle puuron. Mä laitan sinne mehukeittoa, vähän kanelia ja sit mä teen ton mun vitamiinijuoman. Aina pakko hetkeksi jäädä ihastelemaan tätä keittiön ikkunasta näkyvää maisemaa. Tää on jotenkin niin levollinen ja rentouttava. Oli aivan ihanan aurinkoinen päivä myös. Sitten kun mä oon syönyt aamupalan, niin mä keitän kahvia. Yleensä meille kaikille. Kahvin tuoksu ja ensimmäinen siemaus on parasta maailmassa. Hortensiat on ihanasti alkanut kukkiin. Ne on ihan valtoimenaan tuolla puutarhassa monella eri pedillä. Siellä on etupihalla ja takapihalla. Ne on tosi kauniita ja kukkii pitkään. Täällä asuessa mun lempirutiiniksi aamuisin on muodostunut puutarhakierros heti aamusta. Ja mä käyn avaamassa kasvihuoneen oven ja nauttimassa raitista ilmaa. Ja sit mä yleensä teen sitä groundingia hetken paljain jaloin nurmikolla. Tää on niin taianomainen tää meidän pampaspuutarha. Täällä on joka päivä jotain uutta, joko kukkia tai sitten vihanneksissa on tapahtunut jotain muutosta tai kasvua. Tässä näkee hyvin kurpitsan kukat, oli ihan auenneet ja siellä oli muutama taimi, mitkä mun piti pölyttää. Ja pölyttämisellä tosiaan tarkoitetaan sitä, että otetaan samasta kasvista, mutta eri kukinnosta. Eli jos sulla on pari vaikka kurpitsoja, niin toisen kasvin kukasta pölytetään sitten siihen toisen kasvin kukkaan, jotta ne kurpitsat kasvaa. Ja tätä mä sitten tein tässä aamusta. Pölytin ne kurpitsat ja avasin ton meidän kasvihuoneen oven, koska siellä on chilit ja tomaatit ja vaikka mitä muutakin, taitaa olla kurkkujakin, niin että ne saa sieltä lämpöä sekä valoa sitten. Me ollaan nyt hirveästi saatu viime aikoina tomaatteja, isoja ja pieniä. Meillä oli nyt niitä pihvitomaatteja ensimmäistä kertaa kasvamassa. Mä en malta odottaa, että nämä kurpitsat kasvaa. Tossa näkyy yksi isoin, mikä tuli ensimmäisenä. Näistä tulee 15 senttisiä minikurpitsoja. Tää on aivan ihana rauhoittumisen hetki aamusta. Thank you.
Johanna on luonut tällaisen kukkaniittykedon tänne meidän kasvimaan kulmaan. Ja tänne on putkahdellut pitkin kesää aivan ihania erilaisia pinkinsävyisiä liiloja ja sinisiä kukkia. Ja siellä on kosmosaika alkamassa, eli näkyykin, että muutamat kosmokset siellä on jo putkahdellut. Joka päivä on jotain uutta katseltavaa, ja tämä on mun lepparinäkymä myös tuonne pellolle tuosta kukkaniittykedon ohi. Mulla on siellä keijupuutarha suunnitteilla siihen puuhun, missä näkyy tuossa vieressä noita kiviä. Ja varmaan jää ensi kevääksi, mutta siihen teen sitten sellaisen keijupuutarhan. Tässä kukkaniittykedon takana on linnunpesä. Ja me annettiin tälle mustarastaspariskunnalle nimet Pippa ja Peppa. Ja ne poikaset on tosiaan jo lähteneet pesästäkin, että tämä on pari kuukauden prosessi ollut. Ne viihtyi tuossa tosi hyvin, vaikka me ollaan puuhasteltu tuossa kasvimaalla, mutta se tosiaan on tuolla hyllyllä ylhäällä. Pippa taisi ollakin siellä, kun mä moikkailin sitä tässä, mutta tosi kesyiksi tuli sit loppupeleissä, mutta nyt mä näin just, kun ne poikaset lensi sieltä pesästä ja lenteli tuossa meidän pihalla, niin ihana, että ne sai syntyä sinne ja kasvaa täällä rauhassa. Meillä on niin paljon pikkulintuja tässä pihalla muutenkin. Tosi kiva seurata niitä. Sitten onkin aika siirtyä sisälle ja tehdä ihonhoitorutiini. Mä pidän aika simppelinä aamuisin tämän ihonhoidon. Eli mä aloitan sillä, että mä pesen mun kasvot ja sen jälkeen laitan tuollaista ihanaa silmänympärysvoidetta, missä on semmoinen metallipallo. Ja se on aivan ihana, koska se raikastaa niin ihanasti sitä silmänympärysihoa ja virkistää ja jotenkin oikein herättää. Sen jälkeen mä laitan mun Lumeneen seerumia. Ja seerumin jälkeen Akon päivävoiteen. Sitten mä yleensä sipasen vähän huulirasvaa ja hiusöljyä. Laitan hiusten latvoihin, jotta ne pysyy ihanan pehmeinä. But I never let him catch me. No, I never let him claim me. Wild thing try to tame me. But you got my mood on sunshine. Let's take a trip. Souls on big smile. Let's get this lake. Stars are in line. I'm posted. Lay with me in the moonlight. I wanna be bold with it. Don't care who we told about it. Well, baby, gotta hold on it. Let love unfold tonight. They'll be calling us gold. No lies. So bear with it. Ja sit mä oonkin valmis päivän haasteisiin. Täältä näyttää mun kesän aamurutiini. Kommentoi, mikä on sun lemppariasia sun aamussa. Ja mikä on sellainen, mistä sä et tinkis hinnasta mistä hyvänsä. Mut aivan ihanaa päivää, ihanaa viikkoa sulle. Ja pian alkavaa syksyä. Mä en malta odottaa uutta sesonkia taas.
Mut ihana nauttia vielä näistä vikoista kesäisistä illoista ja kesäisistä päivistä. Nähdään pian. Moi moi!